Hei, pitääks nää viedä tonne? Do you know these puppies? Oh. Yes, there is 4. Kato, eikö se pääse? Ota. Ota sen. Oi. Joo. Where is your mommy? Oi. Niin kai se tippuu. Otat sä tän. Laitetaan se vaikka pois. Oh. Do you know these puppies? No. No. Okay. Oh my god. Hyvä just. Vitsi mitä ihanaa niillä on. No niin, tosta löytyi siis naapurista mies, joka lupas auttaa. Se kävi hakemaan tosta pahvilaatikon ja se sanoi, että se auttaa näitä koiria. Ja saatiin niille vettä ja vettä onneksi nyt ainakin alkuun. Ja ne joi siis valehtelematta oikeesti ne joi 10 minuuttia tuossa putkeen. Yep. Ja joo, niin kuin tämän miehen sanojen mukaan, tää on niin kuin katastrofi. Täällä on niin paljon näitä. Mutta jes, onneksi nyt löytyi tuosta naapurista siis tosi mukava mies. Todella mukava mies. Me saadaan näille apua. All girls. Girl. All our girls. All girls. Yes, beautiful girls. Yeah. Yes. Strasz. Yes. Yes. Siis ihania ihmisiä taas. Sinne jäi ne pennut. Ja toi mies tai noi lupas pitää huolta niistä. Se oli jo antanut niille vähän riisiä ja kanaa. Ja sanoi, että ne pitää hyvää huolta niistä. Silloin itselläkin
oli koira ja sitten niillä oli paljon kissoja tuolla. Et vitsi mikä taas joku hyvä tuuri tai tarkoitus tai joku, että toi tapahtui just tossa. Että joo, en tiedä mitä me oltais tehty, jos ei olisi tullut toi mies tohon vastaan. Joo, lisättiin toisemme Facebook-kaveriksi ja sitten se lupasi laittaa kuvia pennuista. Ja jätettiin tosiaan sinne ruokaa jonkun verran. Ja vielä tarjottiin, että jos me saatais antaa sille rahaa, että hän kävisi ostaa niille ruokaa, mutta ei hän suostunut sit siihen. Mut saatiin vielä, he tarjosi meille kahvit. Ja sit siinä oli hänen muita perheenjäseniä ja kaikki oli tosi ihania. Et jotenkin jäi semmonen nyt ihan hyvä fiilis jättää. Vaikka ihan hirveet oli nähdä noi pennut, mutta ciao! Joo, sinne ne jäi. Aivan Serbian, Romanian ja Bulgarian rajan tuntumassa sijaitseva noin 17 000 asukkaan pieni ja sympaattinen Negotin sopi loistavasti 2 lepopäivän viettoon. Majoituimme siellä Basecamp for Adventures-nimisessä majatalossa. Sen omistaa Bojan perheineen ja se sijaitsee Eurovelo 6 ja 13 varrella. Paikka oli todella ainutlaatuinen. Siellä oli mahdollisuus majoittua erilaisissa huoneistoissa tai paikan omissa teltoissa. Huoneistot oli sisustettu persoonallisesti ja jokainen yksityiskohta oli tarkkaan ajateltu. Kokemuksen kruunasi Bojan, joka oli äärettömän ystävällinen ja avulias isäntä. Hän piti paikkaa ja huolehti vieraistaan koko sydämestään. Saimme häneltä myös hyviä neuvoja reitin suhteen. Dimitrovgrad. Kassillinen ruokaa. Saatiin Julille viljatonta ruokaa ja sitten otettiin vähän noille katukoirille kanssa luita ja muita. Luita ja sitten tuommoista kuivaruokaa kanssa. Iltaisin lähdimme tietenkin taas ruokkimaan kaupungin katukoiria. Me saatiin taas kavereita meidän iltakävelylle. Hello. Kun tuli aika jatkaa matkaa, Bojan lähti vielä saattamaan meitä. Basecamp for Adventures jäi kyllä ikuisesti mieliimme, emmekä olisi voineet toivoa parempaa palvelua. Suosittelemme lämpimästi vierailemaan paikassa, jos siellä päin liikutte. Ja muistakaa kertoa meiltä terveisiä. It will be going just by that, like this. Yes. And to that. Great. Super. Hey, super. You were Superman. To meet Yes. you also. And for Julie, goodbye. I will see some photo on Instagram when you put. Yes. Okay, bye. Yes. so much. Thank you so much. We Thank will you. come back and we'll let everyone know about your place in Finland. And Thank you. And If hope somebody that you come get- again. yeah, we hope Yes. that you get more Finnish I hope. cyclists. It's Yeah. having No cyclists before, right? cyclist nobody. Yes. Yes, it's Been nice from to be Sweden, first. from Denmark, from all the Yeah. No. North Nordic. Europe, but from Finland. Yes. Okay, yeah. Yeah. You have to pull the Finnish flag. I will. Yes. In the autumn, more countries Great. from this year, I will see. Great.
Super. Julie, goodbye. Goodbye. Ciao, Goodbye. Julie. Thank you Yes. so much. This was super. Super also. I'm glad that you come. Yes. That you met Herbert and Yes. also he recommend and Yeah. where are they now? They're also already They're in in Turkey. Yes, they are Ah, they're already in already- Turkey. Super. So everything is good. Yes, everything is good. Yeah. And Because they're afraid how they will go to the train and everything. So Yeah, But- everything went well actually, and Super. they actually good that you mentioned that they said hello to you. Ah, And okay. thank you for everything they said. okay, thank We you. have to say Thanks to you also so. for that. Super. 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 Okay, good luck. I hope you will enjoy on the lake today. You will I think have, so. I think, a little tailwind. Okay, great. You see, Great. Yeah, when we- you Yes. go in on the flat, it will be much faster. Yes. Yeah. So that's good. Yeah. Thank you for everything. Goodbye. Bojanin suosittelema reitti oli niin kuin Serbiassa tavataan sanoa, super. Rauhallisia pieniä teitä, kauniita pieniä kyliä, joissa paikalliset kutsuvat sinut kylään, Hyvä. It's video or photo? Bye bye. Bye. Ciao. Thank you. Ciao. ja valitettavasti myös kodittomia koiria. Myös Bojanin seuraavaksi yöksi ehdottama paikka sijaitsi upean järven rannalla. Suomessa leiriytyminen teltan kanssa kuuluu jokaisen oikeuksiin, joka tarkoittaa, että saat käytännössä pystyttää teltan tilapäisesti minne vain. Matkallamme Suomen lisäksi vain Virossa ja ehkä vähän yllättäen Romaniassa on yhtä selkeät ohjeistukset leiriytymiseen. Etsiessämme tietoa wildcamping-mahdollisuuksista lähes jokaisen maan kohdalla tulee enemmän tai vähemmän epämääräistä tietoa, ja sanotaan sen olevan osittain sallittua. Mitä ikinä se tarkoittaakin, se ei koskaan meille selvinnyt. Monesti paikallisiltakin tuli asiasta hieman ristiriitaista tietoa. Jos kuitenkin löydät sopivan syrjäisen paikan, ketään häiritsemättä, etkä jätä jälkeäkään luontoon, yöpymisesi tuskin haittaa ketään. Meillä ei ollut matkallamme mitään ongelmia sen suhteen. We're gonna go and watch. There is maybe could be. Sinne jää pirottaaksi. Niin kuin kylttikin tietää kertoa. Ei jumalauta. Ai. Ja serpenttiin. Mitä mieltä Salla? Kova homma.
Jep. Nautitaan. Sellaista touhua vai mitä, Juli? 1,5 kilsaa, noin 10 kilometriä mäestä. Vasta? Niin. Oikeesti? Joo. Vitsi, huhhuh. Siellä voi maisemistakin katolla. Tuolta alhaalta me lähdettiin. Ei se pitkällä ole, mutta korkealle ollaan tultu. Ja korkealle tänään mennään. Se tiedettiin. Ja kyllä tässä niinku nauttiikin. Voi. Koska tämän takia me täällä ollaan. Näitä kiipeämässä. Hetkellisesti aina tulee epätoivotunteita, mutta sitten miettii, että jumakauta, tänne asti ollaan tultu ja näistä nautitaan. Tää ei kuitenkaan montaa tuntia kestä tääkään homma, niin nautitaan. Ja sitten se fiilis on aina loistava, kun sen on saavuttanut. Jep. Ja tätä varten me ollaan myös treenattu, että me ollaan kunnossa täällä. Joo, Me nautitaan. nautitaan. Mutta joo, sellaista. Joo. Me otetaan pikku vesitauot ja meillä on itse asiassa smoothiet, niin otetaan niistä pienet energiat tässä ja sitten jatketaan. Jep. Nautinnollista matkaa. Joo. Ja ylös käy tiemme. Ei seuraavaa 600 metriä keksiä keskustelua. Häh? Apua. Voi ei Tää on ihan pieni. Joo, vittu on vähän ajaa päälle. Kuuli vaan vinkunaa takaa. Mä rupesin katsoa, että mitä se Juli vinkuu. Niin Ai. Oota. Mennäänkö tonne mettään? Niin tonne. Joo, oota sä siinä. Mä otan sulta pyörän ja Joo. mennään sinne. Mietitään sitten. Oi herra jumala. Tää on ihan pieni. Niin joo, ihan pieni. Ootas hetki. Oota hetki. Oi. Tää märkä tukka paras. Joo, oota. Onko sulla noin kova nälkä? Ei, odota. I was just wondering, we found 8 weeks old puppy. But what we gonna do with her? Do you know any dog shelter or anything nearby Piro? Okay. Yes. Can you help us somehow? We don't know what to do with this little puppy. No understand. Aha, okay. Yes. Well, thank you anyway. Yeah. Yes, bye. Vesiperät sieltä. Seuraava idea. Soitetaan siihen eläinkauppaan. Eiks niin? Missä me käytiin eilen. Joo. Sehän puhuu englantia. Niin. Eiks niin? Se on nyt kuule siellä, vauveli. Se on kuule siellä, vauveli. Muistatko missä kohtaa se oli? Muistan. Oletko sä katsoa sen? Joo. Kävi kysyä tosta rakennusmiehiltä. Ja arvatkaa mitä? Ne tietää paikan mihin ne vie sen. Me viedään koira niille. Ja ne vie sen sellaiseen paikkaan.
Eli joku tämmönen ilmeisesti shelteri. Loistavaa. Oi ei, tääkin pikkukaveri täynnä kirppuja. Mutta me tarkistettiin asylum. Tarkoittaa turvapaikka. Dog-turvapaikka sanoo, missä on paljon papeja. Okei. Mitä on parasta kyllä, mitä voi nyt No joo. sattua. Eikö oo? Do you need food? Imata. Okay. No problem. Okay. Thank you. Thank you so much. We didn't know what to do. Thank you. Thank See you. See you. Bye bye. Bye bye. Sinne lähti. Kato siellä se on. Etupenkillä. Ja sitten taas mennä. Jollain kummalla tavalla toi antaa vaan myös potkua. Vittu mä ollaan oikealla asialla täällä. Ei tää näin pitäisi olla. Joo. Jatketaan kiipeämistä. Hyvä olla. Aivan järkyttävää. Meillä oli tarkoitus olla jo ennen päivän lämpimintä aikaa tuolla ylhäällä. Mutta jo tietyt asiat muutti suunnitelmia, niin. Aika lämmintäkin on. Joo. Mutta ei se mitään. Täällä tullaan, ei mitään hätiä mitään. Jes. Olisikohan pahis selätetty? Voi olla. Koputetaan puuta. Voi olla, että ei. Tänään on kyllä siis pientä nousua suurimmaksi osaksi luvassa koko päivä, mutta semmoista niinku tasasta pientä, että sen ison nousun jälkeen ei pitäisi enää tulla mitään älytöntä. Että... No, 15 kilometriä ja varmaan 4 tuntia niin kuin kokonaisuudessaan taivallettu, että hidasta tää on, mutta nyt päästään jatkaa matkaa. Pyritään, että päästään tänään vielä sinne jonnekin vesiputouksille tai vastaan. Ylämäki ja hiekkaa. Alkaa olla kohta kyllä semmonen olo, että päivä täys. Hello. Ciao. Eikö ollut sähköä? En mä tunne enää. Jes, eiköhän me tähän jäädä. Jäädään. Kiva. Loistava paikka ihan piilossa. Tosi hyvä paikka. Oh.
Lähdimme testaamaan Komotin tarjoamaa oikoreittiä. Tajuli hetkeksi ulos. Ainoa mikä vähän jännittää, niin että onko täällä käärmeitä. Pidetään Juli tässä vieressä. Aikamoista. Huhhuh. Puolimatka tätä reittiä on siis aikamoista. Työntää täällä. Mikäs siinä? Joku pisti kaula. Mut joo, puolimatka. Kuinka iloiseksi voi tehdä ihmiset? Sallahan kiros mua, kun mä toin sille lahjaksi kerran M&M's pussin, että en mä tuollaista ainakaan syö. Mut nyt se muistui meidän mieleen. Et, hetkone, missä se on? Vai mitä? Niin. Ja kuinka iloiseksi se tekeekään meidät täällä? Niin kuin oikeesti, kun tarvii energiaa. Aina ei noin oikoreitit kannata. Ei ole mitään saumaa lähteä tonne näiden varusteiden ja kärrykaan ja näin. Nyt kyllä ärsyttää niin paljon. Niin paljon. Se on saakeli yli 2 kilometriä tätä reittiä sitten tonne taaksepäin. Sitten kiertotielle ja katsotaan mitä tapahtuu. Joo. Siellä on nyt käärme. Niin otetaan Juli-kärryyn. Täällä vuoristossa näitä käärmeitä on, et saa olla tosi tarkkana. Hyvä kun sä huomasit. Joo, meinasin siis vittu itekin kävellä päälle. Joo. Joo. Sellainen. Laitetaan Juli kärry. On kyllä maisemia. Mitä sulla, jos nyt ton kummun takaa, siinä olisi yksi mainos, että siellä olisi jotain, niin mitä se olisi sulla? Pizza. Mitä? Pizza. Pizza, jep. Vuohenjuustopizza. Jep. Kyllä kelpaisi semmonen kuiva croissanttikin, mitä me ollaan syöty. Niin kelpaisi kyllä. Joo. Siis me ollaan syöty varmaan ihan sikana semmosia, tai ei se nyt kuiva croissantti ole. Sehän on semmonen suklaatäytteinen croissantti. Mut siis se on niinku melkein ainut tommonen nopea, Niin. mitä Jep. tuolta kaupoista löytyy. Niinpä. Tai sit se on karkki. Niin, tai karkki. Et niinku, mut ei jotenkin haluis vaikka aika lailla samaa kategoriaa toki menee, mutta semmoista niinku nopeata energiaa hiilariin. Niin. Joo, söisin kyllä senkin nyt. Niin. Viikkopentujen löytymisen jälkeen saimme odotetun puhelun Miroslavilta. Hi. Hello, Hello. my friend. Hello. Oh, there are the puppies. Yeah? Yes. Yes, voi! Hi. How are you? Ah. Sure. Oh, great. Great, voi! Beautiful. Beautiful. It's big. It's yes. really big! Yes. Tosi Yes. iso! Kato! Oi. Super, Beautiful, super. Super! Thank you so much. Vidimose y tuemos, okay? Ciao! Ciao. Oh. Mwah. Okay, Mwah. bye. Okay, Bye. Bye. Ciao. Pennut olivat kasvaneet viikon aikana kovasti ja voivat hyvin. He olivat myös saaneet jo ensimmäiset rokotuksensa. Miroslav kertoi, että aikoi etsiä pennuille kodit ystäviensä ja sukulaistensa luota. Ei hertti leija.
mäkikunnon päivät. Jotenkin vaikeeta. Mutta nyt se olisi ehkä vähän laskettelu enemmän tai vähemmän sinne kaupunkiin. Mutta katsotaan. Vesikin aika lopussa. Nähtiin tossa, ei vittinyt kuvaa, mutta oli selvästi jotain pakolaisia. Näki meidät, hyppäs puskaa 3, 1 nainen, 2 miestä. Nainen oli raskaana, joo. Ja joka auto kun tuli, niin ne hyppäs puskaa. Eli jotain semmoista. Jotain siinä oli. Joo. Ne kysyi meiltä vettä. Ei ollut meillä paljon antaa, mutta annettiin sen mitä pystyttiin. Joo. Mun vedet, että me saadaan noi vedet tosta juotua vielä. Meillä on vielä jonkun verran tonne vesipisteelle. Yritettiin kertoa niille, että vesipiste on tossa jonkun matkan päässä. Mutta on tää kyllä ihmisilläkin taistelu. Niin vitun epäreilu. Niin epäreilu. Epäreilu maailma. Niinpä. Toivotaan, että tää joskus olisi vähän tasavertaisempi. Oi, mikäs? Mitä maisemat nyt kato. Oi. No moi. Oi rakas. Pieni. Onko sillä panta? Joo. Kireellä. On ollut. Ei se onneksi niinku... Ei se nyt. Mutta onko se niinku päässyt irti siitä ketjusta ja... En tiedä. Hyvä. Annetaanko me sulle vielä luu? Annetaan. Hyvä. Oi sua. Täällä se Ulva yksinään. Alas lähtiessämme koira lähti seuraamaan meitä. Se oli selkeästi jätetty ylös vuorille ja hädissään. Jätetään sille vielä ruokaa. Moi pientä. Nyt ei kyllä oikein pysty nauttimaan tästä matkasta tonne alas. Tai tästä laskettelusta, kun siis toi koira ulvoo tuolla. Jäi ulvoo. Ja lähti vähän niinku meidän perään vielä tosta, vaikka annettiin sille ruokaa siihen, niin on kyllä jotenkin niin surkeeta. Miten joku pystyy jättää sen tuohon? En tiedä. Tämä koira jäi meille erityisesti mieleen matkaltamme. Se on ehkä viettänyt koko aikaisemman elämänsä ketjukoirana kaulassa olevan jäljen perusteella. Ja kun sitä ei enää tarvita, se on viety mahdollisimman kauas kotoa ja jätetty sinne oman onnensa nojaan. Koira jää usein vain paikalleen odottamaan omistajaansa. Kuulemma tämä on hyvin tavanomaista, että koiria hylätään tällä tavoin Serbiassa. Sylikkäin me kaadetaan, unelma.